en lähtisi marjaan tonne, mutta... No niin, me ollaan tänään täällä Sipoonkorvessa ja nyt biologi Jaakko arvostelee erilaisia metsiä. Tässä olisi ensimmäinen. Tässä on tämmöinen tuoreen kankaa lehtomaisuutta. Vanha männikkö, sopiva harva, aika hyvä mustikkapaikka yleensä. Jos maapohja on sopiva, niin myös männy herkkutattipaikkana oikein potentiaalinen. Ja seuraavana tällainen. Siinä on kuva rahkannevalta. Yksi suotyyppi, jolta hyvin löytyy monestikin lakkaat. Seuraavana tällainen. No niin, tässä on semmonen tuoreen kankaa varttunut, aika tiuha havumetsikkö. En lähtisi marjaan tonne, mutta tiuha kuusikko ruokkii sitten kyllä kantarellia ja herkkutattiakin, että sellaista saattaa kyllä löytyä tuolta. Ja sitten seuraavana olisi vuorossa tällainen kaveri. Tässä on tuoreen kankaa varttunut, harvennettu, vanha kuusivaltainen havumetsä. Tuolta saattaisi löytyä suppilovahveroita, kosteamista notkelmista. Sen reunoista saattaa löytyä mustikkaa. Marjamaastoksi ei paras paikka ollenkaan. Viimeisenä olisi tällainen. No niin, tässä olisi semmoinen lähellä optimia herkkutattipaikka. Kaikista suurimpia satoja löytyy. Ja noista saattaa löytyä myös joskus aika hyvin kantarellia. Tämä on hyvä sienispotti. Mahtavaa. Pitää siis itsekin poikata tonne. Okei, eli jatkossa mun pitää lähettää kaikki mun marjapaikat ensin sun tarkistettavaksi. Hyvä. Mä vastaan, jos mä ehdin.